Hei ja tervetuloa kuuntelemaan tämmöinen lyhyt esitys siitä, että mikä on tämä edustamani yritys Forever Living Products ja kuinka se ehkä voisi olla myöskin sinulle hyödyksi. Minä olen tosiaan Huttusen Tarja. Tuossa on lyhyesti kerrottuna minun elämäntarinani ex-liikunnan opettajaksi, kauppiaaksi ja sitä kautta myös tämmöiseksi Forever Business Owneriksi, eli hyvinvointituotteiden suosittelijaksi. No mikä sitten on tämä Forever? Eli edustan tällaista yritystä, joka on siis amerikkalainen perheyritys, maailman suurin aloe veran viljelijä ja jakelija. Yli 40-vuotias jo, toimii yli 160 maassa. Ja erikoista tässä firmassa on se, että se ensinnäkin tekee kaiken itse, viljelee aloe veran, mitä se käyttää pääasiallisena raaka-aineena, ainakin kaikissa ihonhoitotuotteissa. Valmistaa tuotteet omissa tuotantolaitoksissaan tarkan valvonnan alla. Ja mikä parasta, niin siinä on myöskin luomusertifikaatti ja useita muita sertifikaatteja takaamassa maailman parasta laatua, näin voi sanoa. Tuotteet ovat kulutustuotteita hyvinvointialalla, joka on maailmassa kasvava ala koko ajan, ollut jo useita vuosia. Ja tämä liiketoimintamalli, että myydään tuotteita suoraan, niin suositellaan niitä suoraan asiakkaille ilman välikäsiä, niin on todettu myöskin vuosien saatossa oikein toimivaksi. Tässä näet vähän kuvaa siitä, minkälaista se aloe vera on ja miten sitä viljellään. Dominikaanisessa tasavallassa ja Teksasissa on nämä viljelmät ja meillä Suomessahan se ei voi kasvaa, kun se ei kestä pakkasta. Tuotteet saat suoraan ilman välikäsiä. Niitä on mahdollisuus suositella muillekin ja ansaita niiden avulla lisätuloja. Eli sinulla on tavallaan kaksi vaihtoehtoa. Liittyä mukaan sillä tavalla, että ostat itsellesi tuotteita 30% edullisemmin. Taikka sitten niin, että suosittelet niitä muille ja voit päästä jopa 48% katteeseen, mikä on kyllä varsin hyvä just kaupan alalla. Ja sitten voit saada vielä bonusta siitä, että koulutat ja opetat muita ja saat muita tulemaan mukaan sitten tähän Foreverin bisnekseen. Saat aina opastusta tuotteiden käyttöön ja ihan kädestä pitäen myöskin siihen, miten sitä liiketoimintaa tehdään. Ja kaiken lisäksi maailmanlaajuisen yhteisön tuen. Sen lisäksi tietenkin, että saat sen oman tiimin. Aloe vera näyttää tältä. Se on suoraan sieltä kasvin sisältä. Kirkasta geeliä. Ja sitä laitetaan purkkiin ja siihen sitten lisäksi niitä muita vaikuttavia aineita, mitä tarvitaan. Aloe vera on tosiaan yli 2000 vuotta vanha, kauan aikaa tunnettu rohdoskasvi. Ja siinä on ominaisuuksia muun muassa niin, että se kosteuttaa, rauhoittaa, hellii ihoa ja limakalvoja ja sitä voi käyttää myös sisäisesti siis. Ja niin kuin sanoin, se on luomuviljeltyä, se kerätään käsiin ja Foreverilla siihen on myös patentoitu kylmäpuristusmenetelmä, jolla se saadaan hyvin nopeasti purkkiin ilman turhia lisäaineita. Tältä se näyttää, kun sitä siellä käsitellään ja otetaan se geeli sieltä talteen. Foreverilla on muitakin tuotteita kuin ihonhoitotuotteet. Pääasialliset kategoriat ovat tosiaan ihonhoito, siis myöskin oikein huippulaadukkaat kasvojenhoitosarjat. Vartalonhoito, eli koko perheen tuotteet saippuasta ja hammastahannasta lähtien. Mutta sitten myöskin ravintolisät ja siihen kuuluu myös aloe vera juoma, eli aloitahan myös juodaan ja se tekee tosi hyvää ruoansulatukselle ja koko elimistölle. Vähän kuin semmoinen hyvinvoinnin perusta. Ja sitten on liikuntaan ja painonhallintaan liittyviä paketteja tueksi, joissa on sitten myöskin ohjeita, ei pelkästään tuotteita. Ja sitten pari kivaa tuoksuakin vielä. Tuotteet on laadukkaita, tutkittuja parhaista mahdollista raaka-aineista ja niinpä uskalletaankin antaa niille jopa 90 päivän tyytyväisyystakuu. Eli saat rahat takaisin, jos et ole tyytyväinen. Ja asiakkaasi myöskin näin saa. Eli jos haluat hoitaa omaa ihoasi hyvin tai muuten voida sisäisesti hyvin, niin aloe vera tuotteet ovat sinun juttusi. Jos haluat mukaan mukavaan porukkaan ja kaivaat lisätuloja varsin helpolla tavalla, niin tervetuloa mukaan. Tuossa on pienenä vinkkinä, että montako jälleenmyyjää tai tuotteiden käyttäjää tunnet, että
kun moni sanoo, että kun en mä tunne ketään tai sitten että tällä paikkakunnalla on jo niin monta myyjää, niin ei. No meillä on, maailmassa on niin paljon ihmisiä vielä, jotka eivät tiedä tästä Foreverista ja Aloe Verasta mitään, että varmasti mahtuu mukaan aina. Jos kiinnostut kokeilemaan, mitä Forever voisi olla sinulle, niin pyydä linkki verkkokauppaan tai sitten ihan suoraan tuonne aloituspaketteihin. Eli meillä on tämmöiset 3 erilaista aloituspakettia, jonka saa 30% alennuksella ja ilman rahtikuluja heti ensimmäisestä tilauksesta. Ja niistä voin sinulle kertoa sitten lisää, jos olet kiinnostunut. Noin 350 se kustantaa, mutta siinä saat todellakin ne tuotteet myöskin sitten itsellesi ja vielä edullisemmin. Ja sen jälkeen tuo alennusprosentti säilyy. Se ei koskaan sinulta katoa, kun 3 vuoden aikana edes kerran tilaat, niin se säilyy sinulla aina mukana. Ja sitten voit sitä tosiaan parannella sitä prosenttia, jos haluat lähteä myöskin jälleenmyyjäksi. Kiitos kun kuuntelit. Ota yhteyttä, tuossa on puhelinnumero, sähköposti ja milloin vaan voit ottaa yhteyttä ja katsotaan sitten henkilökohtaisesti, olisiko tämä juuri sinun juttusi. Kiitos ja moi!